Tämän tiistain aiheena on luottonne uusi korko on 6,14 prosenttia. Ostan asuntoja ja audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajien askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hali hulu. Sain pankista tekstiviestin luottone korko on muuttunut velkakirjaehtojen mukaisesti. Uusi korko on 6,14 prosenttia. Luotossa olevan korkosuojauksen vuoksi pankki perii korkoa kuitenkin 2,47 prosenttia. Vanha korko oli 2,46 prosenttia. Sietusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja tukkualennuksella ja aloittaa niistä sijoittajille optimaalisia asuntoja ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Liity sijoitusasunnot.com sivustolla sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista. Sivustolta löytyy myös ajankohtaisia näkemyksiä, asuntosijoittajan työkaluja ja arvokasta tietoa. Käy lataamassa omasi sijoitusasunnot.com. Nuudean pääanalyytikko Jan von Keerich löytyy Twitteristä. Twiittasi tänään 28. helmikuuta 2023, että inflaatio nousi vastonodotuksia Espanjassa ja Ranskassa. EKPn ohjauskoron hinnoiteltu huippu on noussut jo 4 prosentin tuntumaan. Eilen 27. helmikuuta Von Keeri twiittasi, että markkinoilla EKPn talletuskoron hinnoiteltu huippu on siirtynyt vuoden 2024 puolelle. 24. helmikuuta Von Keeri twiittasi, että eurotalouden korkoherkkyys on pienentynyt. Suomen talous kestää nousevia korkoja muita euromaita huonommin ja on nyt hätää kärsimässä. Mulla on omassa työskentelyssä neljä erilaista skenaarioa, joissa skenaariossa 1 ja skenaariossa kaksi kuluttajahinta inflaatio laskee. Nämä on ollut mulla tällä hetkellä korkeammalla todennäköisyydellä. Ihan siitä logiikasta, että kun se year over year luku alkaa vertailtumaan vuotta aikas. aikaisempaan. Oletusarvona on ollut, että inflaation pitäisi laskea, koska vertailuluku on valmiiksi siellä jo niin korkea. Vielä ei ole nämä odotukset toteutunut. Mun kolmas skenaario on sellainen, jossa inflaatio pysyy huomattavasti yli Euroopan keskuspankin 2 prosentin tavoitteen tulee taantuma, ohjauskorot ei laske, jopa nousee. Ja nyt näiden viime päivien uutisten takia niin laskin ensimmäisen ja toisen skenaarion todennäköisyyksiä ja nostin skenaarion kolme todennäköisyyttä. En osaa sanoa, kuten mulla ongelmana on, tulevaisuutta en näe, ei ole palloja käytössä, eli en tiedä onko Von Keeri oikeassa, mutta hän on ainakin Twitter-käyttäytymisen pohjalta, jos ei ole roikkumassa niissä kiipeilytelineissä, niin jalat maassa oleva tyyppi. Siellä ei adjektiivit lentele eikä näytä minkäänlaiselta vokettajalta. Yksi hyvä input-tietolähde miettiä sitä, että mitäköhän toi otsikon uusi korko on 6,14 prosenttia voisi käytössä tarkoittaa. Mun rahan hinta on ollut tavallista kotitalousasuntosijoittajaa paljon korkeampi, eli tuota pankin ilmoitusta ei voi yleistää, yleistää, että nyt kaikilla korot on yli 6 prosenttia, jos ei ole korkosuojauksia, mutta toisaalta valtaosalla ei ole korkosuojaa, korkosuojauksia, joten noissa viesteissä voi sen kutosen sijasta olla neljän hujakoilla pyörivä luku. Kun mukaan ottaa asuntolainaajat ja taloyhtiölainaajat, joilla valitettavasti Suomessa on liian suurelta osalta muuttuvat korot, taloudellisesta stressistä kärsiviä motivoituneita myyjiä tulee lisää. En osaa arvioida kuinka paljon, mutta varmasti enemmän kuin nollakorkojen aikana. Mä kuuntelen paljon USA-laisia podcasteja, luen blogeja ja luen kirjoja mulla on joku semmoinen näppi, tuntumaluku sieltä jäänyt mieleen, että tällaisesta taloudellisesta stressistä kärsiviä on asuntomarkkinoilla joka markkinatilanteessa about 5 prosenttia siellä rapakon takana. Mä oon itse ajatellut, että Suomessa vastaava luku olisi jotain 1-2 prosenttia, Eli nolla korkojenkin aikana jollain on aina rahat loppu siten, että sijoitusasunto tai omistusasunto on stressin takia myynnissä. Tietenkään mulla ei ole mitään käsitystä siitä, että mikä toi prosenttiluku olisi Suomessa tällä hetkellä, mikä se voisi olla kuuden kuukauden päästä ja mikä 12 kuukauden päästä. Eli jokainen kuulija voi itse arvailla sitä ja kirjoittaa sinne omaan paperiinsa mun uskomus on, että se tulee lisääntymään. Eli tätä kuunnellessa on tärkeää ymmärtää, että pahimmillaan nämä Von Keerihin twiittisisällöt ja mun skenaarion kolmosen noussut todennäköisyys voi tarkoittaa sitä, että jo ennakkotietojen mukaan tammikuussa piristynyt omistusasuntomarkkina ottaa uudelleen takapakkia. Se ei välttämättä tarkoita sitä, mutta ainakin mun omissa papereissa paluu sellaiseen normaaliin tilanteeseen, johon totuttiin 2010-luvulla sen loppupuolella nollakorkoja alle 2 prosentin inflaatiota, ei ole kyllä lähelläkään. Et jos näiden asuntoja, sijoitusasuntolainojen ja taloyhtiölainojen korot liikkuu, jossain siellä 4-6 prosentin haarukassa, riippuen siitä, onko palkkatöissä oleva kotitalous, onko ammattimainen asuntosijoittaja vai onko tehnyt asuntosijoituksia yrityksen kautta, niin osa tästä porukasta pysyy poissa sieltä pankkien lainatiskeiltä hakemassa seuraavaa lainaa. Toiseksi, mikä pitää ymmärtää erilaisista markkinointilauseista poiketen, niin ensiasunnon ostajan tilanne ei edes 10 prosentin hinnan alennuksella ole muuttunut helpoksi niiden osalta ja valtaosalta, joiden lainojen korot liikkuu nyt siellä 3-5 prosentin tasoilla. Valtaosa ei osta sitä omistusasuntoa niiden hintojen perusteella, vaan ne katsoo sen kuukausittaisen lainanhoitomenon eli lyhennyksen, Plus saa siihen korkokustannuksen ja sitten lisää hoitovastikkeen ja siitä saa kokonaissumman ja sitä kokonaissummaa vertaillaan sitten siihen kuukausittaisen pankkitilille jäävän nettopalkkaan ja siitä erotuksesta tehdään päätöksiä, onko Tällaisella tähän asti toteutuneella asuntojen hintojen laskulla riittävää kompensaatiota siihen, että voisi ostaa sen asunnon, jos korkotasot liikkuu jossain 3 ja viiden prosentin tasoilla. Voi myös olla niin päin, että tämä kerrottu pohjatilanne on jo takana ja edetään kohti jonkinlaista parempaa tilannetta. Tammikuussa viime vuoden viimeiseen neljänteen, neljännekseen verrattuna vuoden 2023. Tammikuussa helmikuun alkupuoliskolla piristynyt tilanne näytöillä käy enemmän väkeä. Se voi olla ihan hyvin totta ja se trendi jatkuu kohti kevättä mennessä. Siitä huolimatta, juuri nyt tämän hetken uutiset näistä yllättävän korkealla pysyvistä kuluttajahintainflaatioluvuista ja keskuspankkien viestinnästä, jossa ohjauskorkoja uhataan jatkossakin nostettavan, niin näiden yhteisvaikutus voi olla sellainen, että sivusta seuraajia on ihan riittämiin tulevien kuukausien aikana. Tämä keskuspankin puheet eivät tarkoita automaattisesti sitä, että kaikki Korkokäyrät olisi kääntymässä korkeammalle ja tällaisista korkokäyrien, korkokäyrien leikkauksista puhuneet olisi olleet täysin väärässä. Se vaan tarkoittaa, voi tarkoittaa sitä, että korkomarkkinoilla ei oleteta, että talous käy kuumana ja sen takia keskuspankki nostaa ohjauskorkojaan, vaan korkomarkkinoilla voidaan ihan hyvin olettaa, että talous ei käy yhtään kuumana mutta uskottavuuden säilyttääkseen keskuspankkien on viilentyvästä taloudesta huolimatta nostettava näitä ohjauskorkoja, jotta sitä viilentymistä tapahtuisi niin paljon, että tämä kuluttajahintojen nousu alkaisi vihdoinkin kääntyä, niin kuin on jo odotettu jonkin aikaa sen kääntyvän ihan loppuun vielä sellaisille, jotka kuuntelee Ostan asuntoja podcasteja, tiistain audioita SoundCloudin kautta. Mulla on käytössä hosting-palvelu, joka jakaa kaikki podcast-jaksot kaikkiin käytössä oleviin podcast-appeihin, YouTubeen, joka paikkaan. SoundCloud on yksi paikka, johon ne myös on jakautuneet, mutta kaikista muista paikoista poiketen SoundCloud on maksullinen palvelu. Eli vuosittain on maksanut SoundCloudille siitä, että kuulijat saa kuunnella kaikkia ostan asuntoja podcastin jaksoja sieltä ilmatteeksi. Nyt on vuoden verran seurannut tilastoja, sinne tulee todella vähän enää uusia podcastin tilaajia, sieltä ei tule tykkäyksiä, sieltä ei tule jakoja. Eli no on tehnyt päätöksen lopettaa tämän SoundCloud-palvelun maksun maksamisen tästä eteenpäin niille, jotka edelleenkin haluaa pysyä uskollisena mulle maksullisen SoundCloud-palvelun käyttäjänä. Siellä näkyy vaan kaksi tai kolme tuoreinta jaksoa. Eli mun kannalta katsottuna siellä on kolme tuntia ilmasta aikaa laittaa sinne, ladata sinne jaksoja. Eli aina uudet on kuunneltavissa, Muussa tapauksessa, jos haluaa jatkaa Nostan asuntoja podcastin kuuntelua, pitää löytää joku toinen podcast-alusta. Esimerkiksi Spotify, Apple Podcasts tai Google Podcasts. Siinä kaikki. Tänä tiistaina katsotaan viikon päästä, millä tasolla korot liikkuu. Morjesta!